Moikka! Mulla oli viime yö niin hurja yö, että mun pitää oikein laittaa tästä niin selitys teille. Ja se ei ollut semmoinen hurja yö, kun on silloin aikoinaan nuorena, niin kuin ehkä mietittiin jo, että millainen on hurja yö. Mutta me oltiin unessa mun puolison kanssa menossa elokuviin Poriin lava-autolla. Ja siinä jollakin tavalla joskus, kun on semmoinen, että te tiedätte, että kun on unessa ja sit, tavallaan tietää, että on unessa, niin se oli myös semmoinen samanaikaisesti. Ja mun puoliso uneksi koko aikaisesti lava-autosta, mutta tämä oli muuten sitten mun untani. Ja me oltiin menossa Poriin tosiaankin elokuviin ja sitten se liikenne oli jotenkin ihan jossain semmoisessa Torontossa tai Teksasissa, että siellä oli niin valtavasti kaistoja ja liittymiä ja monen auton semmoisia teitä, että rinnakkain ajettiin monta autoa. Ja sitten me oltiin siellä Porissa jo ja sitten me jouduttiin pysähtymään, kun kaikki liikenne pysähtyi yhtäkkiä ja kaikki katsoi jonnekin taivaalle, ikkunat avautui ja tähyiltiin taivaalle. Siinä elokuvassa, kun Maailmojen sota, oletteko te kattonut? Ja sitten se ymmärrys tuli jotenkin siinä unessa, että sieltä tulee jotain semmoista pahaenteistä, avaruudesta. Ja sitten ne kaikki muut autot oli pysähtynyt, oli tullut joku sähkövika. Mutta koska mun mies on kauhean semmoinen kätevä, niin se sai sen meidän lava-auton sitten käyntiin ja me päästiin Ulvilaan kotiin. Ja siellä oli sitten odottamassa tai pelaamassa mistään tietämättä avaruuden olioiden hyökkäyksestä. Niin siellä oli mun molemmat pojat semmoisina aikuisina, mutta ne pelasi siellä pleikkaria kotona toisessa huoneessa. Ja sitten siellä oli myös semmoinen niiden kaveri Pena. Ja me pelastettiin ne sieltä sitten matkaamme ja me lähdettiin Merikarvialle pakoon. Ja siellä me oltiin sitten kohta semmoisessa paikassa, semmoisessa vanhassa paikassa, minkä joku tietääkin, ja semmoisessa kartanossa. Ja sitten sinne me mentiin kellariin, kun me tiedettiin, että alienit kohta hyökkää ja löytää meidät kaikki. Ja me esitettiin siellä semmoisia mallinukkeja. Jotenkin vaikka näin. Tai näin. Ja olikin muuta aikatyö pitää silmiä auki, kun ne alienit pyöri siinä ympärillä. Ettei ne huomannut, että me oltiinkin eläviä. Mutta me selvittiin niistä. Moi!